rammattu. Näkyy se. Mä tulin jossa. Onks me? Ei, hyvä. Mä olin näin. Se on tuolla meidän täällä takana. Mä vittu osuun niitä legit. Okei, nyt lähtee vastaan. Ei ne osu. Tai ne on distracted meikäläisen. Ei osunut yhtään.
jostain kuten mä en. Ei mitään. Tää jopa se ei näe se. Mä saan taas reeta. Pitäisikö me ottaa ollen? Jatka. Juu! Toimi! Näin on se piraattilla kiinni.